yritys on, täytyy pysyä nykyään kärryillä siitä, mihin kaikkea sen vaikutukset oikeastaan ulottuvat. Se unelmien yritys on semmoinen, koska se on hyvä yritys, joka kerää laajasti dataa ympäriltään, laittaa niitä yhteen, seuraa tietenkin omaa kehitystään, haastattelee kuluttajia, käy ottamassa selvää, mitä siellä aikaisemmin tuotantoketjussa tapahtuu. Unelmien vastuullinen yritys lähtee tuottamaan ratkaisuja ihmiskunnan suuriin ongelmiin. Siinä, missä aikaisemmin vastuullisuus on aina ollut omien vaikutusten minimoimissa ja vähentämisessä, niin tulevaisuudessa se vastuullinen yritys tuottaa ratkaisuja ihmiskunnan suuriin haasteisiin liittyneen terveyteen, koulutukseen, ihmisten mukaan saamiseen yhteiskuntaan tai vaikkapa ilmastonmuutokseen. Tänä päivänä vastuullisuus on nimenomaan mittareita. Se on asia, jossa yrityksiä vertaillaan toisiinsa. Siinä mielessä on pakko olla tekoja, se ei voi olla pelkästään lupauksia. Lupaukset, pyrkimykset ja se, mihin mennään tulevaisuudessa, on toki tärkeää, mutta niiden pitää muuttua jossain vaiheessa teoiksi. Pahin klisee on tietenkin se, että tekee hienon vastuullisuusraportin, johon kertoo ympäripyöräisesti sen, miten hyvin yksittäisiin toimiin on lähdetty. Kyllä se vastuullisuus nykyään on sitä, että pystyy aika kokonaisvaltaisesti ymmärtämään oman yrityksen vaikutuksia eri suunnista, mittaamaan ja näyttämään ne lukuina. Ehdottomasti vastuullisuudella rakennetaan nykypäivänä kannattavampaa yritystä. Useinhan ne menee yksin sen kannattavuuden kanssa, ne vastuullisuuden teot. Ne on tapa tuottaa myös innovaatioita. Vastuullisuushaasteista lähtevät kysymykset yleensä ne, joihin vastaamalla synnytetään innovaatioita, jotka parantaa tietenkin yrityksen tuottavuutta ja auttaa löytämään uusia markkinoita.